millä tavalla kuitenkin uskalla kuunnella sitä niin omaa ääntä ja mennä niitä asioita kohti, jotka kiinnostaa, mikä innostaa, mikä tuntuu hyvältä, mikä tuntuu itseltä, mikä tuntuu innostavalta, mikä tuntuu inspiroivalta. Inspiroituminen, inspiroituvuus, kauhean vaikea sana. Niin se on ihan mun lempisanoja, vaikka mä osaan lausua sitä. niin se inspiraatio perusmuodossa. Mä käytän sitä tosi paljon, koska mun mielestä se on makea juttu. Ja semmonen, mitä pitää kans niinku jotenkin, tai mä ajattelen, että pitäisi niinku seurata sitä inspiraation tunnetta, mistä kaikkialta sä voit inspiroitua, innostua elämästä. Niin se on mun mielestä jotenkin tärkeä. Sä puhuit niin ihanasti ja sit ainoa mitä mä tajuan on silleen, että mä lähdin toistaan tätä samaa että kuunnella. Juu, mä kuuntelen sitä mun Mut ihan oikeesti, niin mä väitän, että se on tosi monelle meistä vaikeeta sallia sitä innostusta. Mä käytän ehkä termiä innostuminen, niin kuin silleen, että innostuu jostakin. Koska itse mä ainakin niin kuin se, minkä takia mä koen, että vaikka meillä on ihan hirveästi liittymäpintoja ja meissä on niin kuin tosi paljon samaa, mutta se mistä mä niin kuin koen, että sä olet mulle niin kuin esikuva ja silleen inspiraation lähde ja esimerkki niin kuin siitä sun omasta tekemisestä. Että niin mulle sä näyttäydyt silleen, että sä olet ollut paljon pidempään jo rohkea kuuntelemaan sitä sun sisäistä ääntä, kun mä olen lähinnä. Joo, mä olen mennyt kaiken näköisten seinien läpi, mutta sitä on draivannut joku muu kuin se, mitä, niin kuin, että se on ehkä ollut se semmoinen joku syyllisyys ja oman identiteetin niin kuin rakentuminen ihan väärille perusteille. Niin kuin se, että osaa olla kyllä niin kuin hyvin tavoiteorientoitunut ja muuta, mutta sitä niin kuin se juurisyy siellä, että mikä on ohjannut mua tekemään ehkä niin kuin hyvin epätyypillisiäkin ratkaisuja, niin saattanut olla ihan jotain muuta. Että se, että nyt mä olen siinä elämänvaiheessa, minkä takia mä uskon, että se on tarkoitettu, miksi me ollaan kohdattu. Että sä olet niin kuin mulle näyttämässä omalla energialla ja esimerkillä sitä, että mitä se voi käytännössä oikeasti olla, kun ihminen kuuntelee sitä omaa aitoa sisäistä ääntä ja lähtee innostumaan ja inspiroitumaan. Niin mä olen niin kuin mä koen, että mä oon alkutaipaleella sillä matkalla päästämässä irti tietyistä niin kuin vanhoista ajatusmalleista ja rakenteista ja tulla tietoiseksi siitä, että kukas mä oikeasti olen niiden ennakko-oletusten ja niiden roolien ja kaikkien niiden, mitkä on jotenkin niin kuin päälle liimattu ja tulee jo ihan sieltä tyyliin lapsuudesta, että miten on määritellyt sitä omaa minuutta ja niin kuin riittävyyttä. Että kyllä niin kuin musta se kulminoituu siellä, että mä olen aina halunnut auttaa ihmisiä ja mä olen aina auttanut ihmisiä, mutta se on se, mikä mua on ajanut koko mun elämän auttamaan ihmisiä, niin se on ehkä ollut se oma riittämättömyyden tunne ja se jotenkin semmoinen niin kuin ihan vääristä lähtökohdista. Että kyllähän se pitää niin kuin lähteä siitä, että mä riitän sellaisena kuin mä oon, mutta mä haluan auttaa ihmisiä sen takia, että se tuntuu musta hyvältä. Niin se, että mistä lähtökohdista lähtee tekemään asioita, niin se on niin kuin mulla ehkä niin kuin se, että nyt vasta alkanut oivaltaa, että omat elämänvalinnat on monta kertaa ollut ihan jostain muusta kuin siitä vapaasta oikeasta tahdosta ja halusta, vaan ehkä niitä semmoisia ohjelmointeja, mitä nyt sit pyrkii niin kuin tuomaan tietoiseksi ja purkamaan, jos kokee, että ne ei vastaa tarkoitusta enää tässä kohtaa. Ne on palvellut silloin joskus, mutta nyt mä haluan vapautua niistä ja lähteä rakentamaan ihan omanlaista elämää. Tosi viisaasti puhuttu. Niin sen takia tämä, että lähtee kokeilemaan erilaisia asioita, niin mä ajattelin, että mun mielestä on niin kuin ihana. Ja sen takia mä lähdin silloin viimeksi vähän niin kuin houkuttelemaan sua, että kun kaikki toi mitä sä teet, että kun sä olet niin innostava ja inspiroiva, niin se, että mä halusin niin kuin silleen, että eikö mä vois haastatella sua, eikö mä vois niin kuin, tiedätkö, tämän sun ihanan energian ympärille tämän rakentaa, niin ei kun sun oli pakko nyt sitten olla se, eikä kun sä haluat, että mä oon tässä mukaan, kun mä nyt me brändätään tää sun ihana energia, me tehdään niin huippujuttu, mutta ei toi nyt totesi, että mun täytyy tulla sitten, mikä tää on tää, mikä se on, wingmaniksi mä voin tulla, mä olen wingman. Niin jotenkin niinku
Et sen mä haluan sanottaa maailmalle, että kaikki se, mitä mä oon sulta oppinut ja oivaltanut itsestäni tässä meidän ystävyyden matkalla, niin ihana päästä jakaa näitä kaikkia kokemuksia muillekin. Ihanasti puhuttu, kiitos. Voi vitsi, tosi kiva kun ollaan tavattu ja päästään keskustelemaan näitä asioita ja sunkaan sä oot semmonen tyyppi, että sunkaan on niinku helppo olla, sä oot tosi ihana huumorintajuinen ja osaat käsitellä asioita niinku tosi monella tasolla samanaikaisesti vielä, mikä on niinku tosi poikkeuksellista, se on tosi hauskaa ja se on tosi niinku mielenkiintoista ja pystyy niinku erilaisia niinku asioita jollain tavalla niinku tarkastelee eri näkökulmista niinku nanosekunnissa, niin se on jotenkin se on tosi poikkeuksellista, että Kiitos. nyt on tosi kiva lähteä sunkaan tekemään tätä yhteistä juttua ja kiva kun sä suostut tähän mukaan, koska mitä mä yksin tässä nyt niinku höpisisin, en mä osaisi näitä mitä järkevää sanoa, että on se kiva niinku jotenkin tehdä kaverin kanssa. Niin kuin mä just ajattelin, että mä oon se koomikko tässä sitten, että tiedätkö, sä puhut sitä asiaa ja sitten mä voin tehdä tämmöisiä jäniskevenneksiä. Niin, tasoisinpäin. Mutta ehkä me tasapainotetaan siinä, että välillä on sitä ja tätä. Mutta siis toi on niin ihana, että kun sä sanot, että kun me puhutaan aika paljon myös vahvuuksien kautta, se, että mitä toinen näkee, peilaat, mitä sä näet vahvuuksia mussa ja mitä vahvuuksia mä näen sussa, niin se on jännä, kuinka parantavaa se on, kun miten säkin oot esimerkiksi sanottanut sitä, miten sä näet mut ja miten sä koet mun energiaa ja tekemisen ja ajatukset, kun on tottunut siihen, että usein ihmiset pelkää. Että se, että sitten kun on vähän semmoinen läpivalaiseva katse, kun pystyy jotenkin näkemään sen ihmisen sen tarinan läpi ja sinne syvälle, niin sehän on monta kertaa ihan äärimmäisen pelottavaa, varsinkin niille ihmisille, jotka ehkä ei ole itsekään valmiita ehkä itselleen vielä tunnustaa ja myöntää sitä, että mitä siellä pinnan alla piilee. Niin se on ollut ihanaa, että voi olla, että ei tarvitse pienentää itsensä, ei tarvitse filtteröidä, ei tarvitse miettiä, että minkä näköinen pienennetty, filtteröity versio itsestä täytyy nyt sitten tähän tilanteeseen tuoda, vaan se, että saa olla ihan oma itsensä ja sen huomaa, että oma hermostokin on ihan eri tavalla lepotilassa, että voi vaan olla ja nauttia siitä yhdessäolosta ja sen mä toivon ja uskon ja luotan, että koska meillä on kiva ihan keskenään, että me ei tarvita nyt tätä juttua, niin se, että se lähti puhtaasti vilpittömästi siitä, että kun meillä on ollut tosi hauskoja hetkiä ja kivoja oivalluksia ja silleen, niin jotenkin silleen, että no ehkä joku saisikin tästä meidän keskustelusta, niin ehkä tulee jotain sellaisia oivalluksia, ehkä mäkin uskallan, että ehkä mä pienin askelin teen jotakin juttuja ja mä alan tunnistaa sitä, että kuka mä oon ja mitä mä haluan, niin se oli se, mistä se, että kyllä mä ennemmin pitäisin sut ihan itselläni ja nauttisin kahden keskusteluista, mutta ehkä mä nyt tämän kerran sitten tälleen omistushalusena nyt voin sitten tälleen jakaa. Niin ja tietyllä tavalla monien ja säkin oot yksi niistä ihmisistä, niin on tullut just mieleen se, että on välillä ihmiset on tosi viisaita. Säkin oot tosi viisas, sä oot tosi älykäs ja sä oot tosi sisäisesti kaunis. Muuten ja ulkoisesti myös. Ei yhtään ole kriisiä tämmöisen hehkeä blondin vieressä olla nyt sille, jatka vaan. Mutta just se, että monesti on tosi hyviä juttuja, ihmisiltä tulee hyviä juttuja. Sä oot semmoinen, että sulta tulee loistavia juttuja sun suusta. Ja sieltä ajatuksista ja sieltä sun systeemistä. Niin se, että mä aina monesti ajattelen sitä, että what a waste, että mä oon vaan kuulemassa tässä. Koska toi on tosi tärkeä juttu myös muiden kuulla. Niin se on oikeastaan se semmoinen, mitä mä ajattelen, että ja nyt tässäkin tietyllä tavalla, että me saataisiin jotenkin niitä järkeviä juttuja ja hyviä hetkiä jaettua ihmisten kanssa. Koska mä uskon, että tosi moni muukin ajattelee niitä samoja juttuja ja samantyyppisesti ja samalla tavalla.